Tässä jaksossa työstetään männän renkaat oikean pituiseksi. Kampiakselin laakerivälyksiä tullaan mittaamaan tulevissa jaksoissa. Nyt kun ollaan saatu sitten sylinterit hoonattua tollain tosi hyväksi ja todettiinkin tuossa, että on aika hyvin on porattu ja eikä kauheasti kulunut, niin nyt pitäisi sitten näille männille saada männän renkaat, ja männäthän onneksi oli muuten tässä aika hyvät. Ja mäntähän ei sitä sylinteriä tiivistä, vaan männän renkaat. Ja nyt ollaan saatu hommattua sitten tähän uudet männän renkaat ja rengassarja. Ja nämä on nyt niin suuria, että nämä pitää koneistaa oikeaan mittaan. Ja nyt se oikea mitta, niin se löytyy täältä kirjasta tietysti tuolta noin. Eli siellä on sanottu, että männän rengasvälys on 0,2–0,35. Kuitenkin pitää olla yli 0,20. Ja silloin saadaan tiivis ja hyvä kone tästä. Eli tämä on kaiken sen moottorin sydän on tämä, että tämä jos epäonnistuu, niin moottorista tulee huono. Ja jos tämä onnistuu, niin moottorista tulee tosi hyvä ja tiivis. Eli aloitetaan homma. Niin, se, että millä me sitten hiotaan näitä männänrenkaita, niin tässä on tämmöinen laattaleikkuri, johon on asennettu nyt tuommoinen metallin katkaisulaikka. Ja sillä me sitten saadaan hiottua ne oikeaan mittaan. Öljyrenkaan sisäosa siinä, öljyrenkaan rengasosa, johonka tulee sitten öljyä tiivistävät 2 ohuempaa rengasta tämän jousirenkaan molemmin puolin. Kyllä sitä lähtee. Eli ne tulee tänne molemmin puolin. Eli nämä kaikki meidän täytyy koneistaa tuota. Nyt ei tarvitse koneistaa, mutta sitten on tämä puristusrengas ja kaavintarengas. Ja tässä näkyy, että tämä on kaavintarengas. Täällä on tommonen kynsi. Tämä on se kakkosrengas ja sitten tämä on sitten se puristusrengas. Ja tällä puristusrenkaalla ei näyttäisi olevan väliä kumminpäin se on, mutta kaavintarenkaalla, jos sitä laittaa väärinpäin, niin silloin käy huonosti. Eli näin tämä homma lähtee sitten liikkeelle, niin ensin kokeillaan tosta, me laittaa tuohon sylinteri. Eli ne menee päällekkäin hyvin tuossa noin. Eli meidän täytyy tuosta hioa niin paljon, että saadaan se sitten se 0,2 välys siihen. Sitten tuosta vielä tuo puristusrengas, katsotaan sekin, että siellä on varmasti myös samalla lailla ja näin. Ja nyt voidaan hioa vaikka tämän sylinterin osalta tuossa mittasin sylinteri erot, niin 2/100 milliä oli että siellä on pari sadasosa milliä suurempi reikä ja 4 on suht oikeita, että se on onnistunut poraukseltaan tosi hyvin. 1/100 millit ei tee tuolla kehällä sitten juurikaan mitään, mutta se, että siellä on pikkasen kulumaa sitten tästä, kun pudotetaan se tuohon männänrengas tuohon, mistä sylinteri on kulunut, niin siellä on pikkasen suurempi halkaisija ja sitten tuo välys sitten suurenee tuossa männänrenkaan surassa. Mutta tehdään niin, että pistetään tuohon kulumattomaan kohtaan sitten tuohon noin ja tehdään se 0,2 välys, niin se on pikkasen suurempi sitten, niin ei tule mitään probleemaa se, että se jossain lämpötilassa sitten menisi päittäysvälys kokonaan umpeen ja leikkautus sitten sylinteriseinämään tuo rengas kiinni. Sitten tämä homma lähtee ja laitetaan tuosta puristusrenkaasta ja
Ja no niin, se tuli tommonen pieni lastu siitä otettua ja näyttää aika hyvältä, ja jos 02 on, se on just tommonen nahkea, niin siitä tuli hyvä. Eli 025 ei varmaankaan sitten mene sinne enää. Ei mene. Nyt kun tää tiputetaan tonne kuluneeseen kohtaan, niin siellä nähdään, että siellä välys sitten suureni, että sinne sitten 025 menee, just menee 025 nihkeästi. Tosi hyvä tuli. Se onnistui. Eli yksi rengas on tehty. Kaavintarengas on kunnossa. Ja näin sitten tehdään 3 männänrengasta, oikeasti 4, koska öljyrenkaassa on 2 niitä, niin 4 rengasta per sylinteri, 4 kertaa 6 on 24 hiontaa. Sitten se on hyvä. Sitten erikoisuus tulee tässä näin, että toi ei olekaan ihan, että tonne vaan heitetään ne männänrenkaat. Mehän tuossa ne lyhennettiin oikeaan mittaan niin, että noin 0,2 milliä oli sitten toi männänrengas välys sitten, kun se laitettiin sinne sylinteriin. Ja semmoisenhan me tehtiin tarkkaa työtä ja kaikki on nyt hiottu kohdalleen. Paitsi sitten näitä öljyrenkaita. Ja öljyrenkaiden osalta nyt täytyy olla tarkkana. Eli nämähän on ylikoko olevat männänrenkaat, mutta erityisesti tämä öljyrengas, niin tämä on semmoinen, joka tuolla näkyy jo, tuolla on tuommoinen keltainen osuus, niin täytyy tsekata ja tarkastaa, että tämän kanssa ei tulisi mitään probleemaa. Jos tämmöisenä me heitettäisiin tämä tuonne koneeseen kiinni, niin mä luulisin, että tämä leikkaisi aika hyvin nopeasti. Leikkaisi kiinni tämä moottori. Syynä on se, että kun tässä on tämmöiset niin sanotut tehorenkaat, eli tännehän tulee toiselle puolelle tämmöinen näin, ja se tulee tuohon öljyrengasuraan, tulee tuonne laitettavaksi tonne. Ja sitten jos tämä puristettaisiin kasaan ja laitettaisiin sinne sylinteriin, niin miten siinä kävisi? Ja nyt kun katsotaan tarkasti, niin nähdään, että nyt jos tulisi se 0,2 milliä olisi sitten tuo männänrenkaiden ura, mikä tässä on myöskin nämä öljyrenkaiden rengasosuudet on hiottu, niin nähdään, että tuonne joku 7-8 milliä jo pidempi on tämä öljyrenkaan kehys. Ja mitä se tekisi? Nyt jos tämä painettaisiin niin, että tähän tietysti on tämmöistä vieterimallia, niin kyllä puristus kasaan, mutta myöskin levittäisi tätä öljyrenkaan rengasosioita niin lujasti sinne sylinteriseinämään, että tavallaan sieltä kyllä öljykalvo sitten lähtisi pois. Eli ehdottomasti niin tämä täytyy silloin katkaista oikeaan mittaan. Ja nyt tuo mitta suoraan, jos nyt oikein tarkkaan katsotaan, kun tästä tuonne laitetaan että tuonne tulisi se noin 0,2 milliä, tulisi näiden renkaiden eroksi, niin nähdään, että yksi tuommoinen silmäväli pitää leikata siitä pois. No tässähän se käy helposti, koska tämähän on tämmöistä meltorautaa tää näin, niin tämähän käy ihan sivuleikkureilla tuosta vaan. Noin, lähti silloin ja nyt katsotaan, että miten tässä kävisi.
Eli nyt 0,2 milliä tuohon noin, niin just ja se menee tuohon noin. Eli se menee tonne koloonsa tuolla lailla noin. Eli nyt se mahtuu sinne sylinterin sisään niin, että se ei paina tätä männänrengasta niin lujaa sitten tuohon sylinteriin vasten, että öljykalvo rikkoutuisi. Ja muistetaan, että tämän tehtävänä ei ole työntää tätä männänrengasta sylinteriseinämää vasten, vaan tämän sisällä on tämä näin, jonka tämän tehtävänä on pitää se oikea jännitys sitten siellä sylinteriseinämää. Joten tämä on ihan ehdoton, että tämä katkaisu sitten tehdään oikein. Tämän osalta tein oikein tuossa moottoriin tuonne testin kiinni, että havainnollisten tätä tilannetta. Mennäänpäs tuonne moottorin luo sitten. No niin, nyt tässä on erilaisia testejä tein nimenomaan tämän öljyrenkaan osalta. Muutenhan tämä on ihan selvä näiden puristusrenkaiden ja tuon kaavintarenkaan osalta, mutta tässä öljyrenkaassa just, että kokeilin, että jos tätä ei lyhennetä, niin miten tässä käy. Niin nyt tähän sylinteriin nyt mä oon laittanut sillä lailla niin, että tämä on laitettu niin kuin tehdaspaketissa, niin laitettu kasaan, ja tässä ei ole mitään muuta kuin pelkästään tämä öljyrengas siellä. Ja nyt kun sitä kokeillaan, että miten tämä liikkuu, niin mä just jaksan täältä painaa ja liikuttaa. Se on pelkkä öljyrengas. Ajatellaan, jos tämmöisenä me oltaisiin tämä kasattu ja laitettu vielä puristusrengas ja kaavintarengas sinne, niin tosiaan tämä olisi leikannut kiinni tämä kone. Tämän osalta nyt tein tähän semmoisen testin, että jätin pois nyt tämän öljyrenkaan sisällä olevan tämän puristajarenkaan niin tämän osalta niin tämä liikkuu nyt jollain lailla täällä näin, mutta edelleenkin niin tämä on liian jäykkä on tää näin. Ja sitten mikä on sitten normaalisti tehty näin, niin oli tässä näin, eli täällä on pelkästään öljyrengas ja se on lyhennetty ja tämähän liikkuu aika mukavasti täällä ihan jo normaalisti. Ja sitten vielä kun mennään tänne, niin tänne on sitten laitettu sitten kaavintarengas, puristusrengas ja täällä on kaikki niin kuin oikein laitettu ja tämäkin liikkuu ihan mukavasti täällä. Tässä ei suuria voimia tarvita. Eli tämmöisiä me nyt sitten tehdään näistä ja lyhennetään toi öljyrengas sitten oikeaan mittaan. Tuossa me lähdetäänkin niin katsomaan, että miten tuossa noi renkaat sitten asennetaan paikalleen, että me ei niitä katkaista. Meillähän on semmoinen suuri mahdollisuus tässä näin, että kun me tässä väännellään nämä, niin noi puristusrenkaat ja kaavintarenkaat, niin voidaan myöskin katkaista. Saati sitten tämänkin osalta, niitä on pieni tämmöinen vekkuli laitettava. Mennäänpä sitten laittamaan tuosta nuo renkaat paikalleen noihin muihin sylintereihin, niin saadaan moottori kasaan. Seuraavassa moottorijaksossa opitaan mäntäkiertokankiyhdistelmien tasapainoitus ja männänrenkaiden asennus. Kiitos katsomisesta ja muistakaa tilata kanavaa, jotta te jää paitsi uusista videoista. Kiitos.